Kun Teemu Lassila pelaa maanantaina, niin ykkösveskari Petri Vehaselle on lepoa luvassa. Rauhallisia hetkiä piisasi myöskin Tanska-ottelussa. No joo, että siinä oli kova työ, että pystyi pitämään ajatuksen pelissä, että oli tosi hiljainen ottelu. Minkälaista peluutusta nyt jatkossa on luvassa? Tieto kertoo, että sinä huilaat ja Teemu Lassila pelaa seuraavassa ottelussa. No joo, se on niin pitkälle kuin mä tiedän ainakin. Puolustajat ennättivät sunnuntaina pohtia myös katsojien kysymyksiä. Laura-Kaisa Välimäki katsojista haluaa tietää, että onko rutiineissa eroa pelipäivänä ja välipäivänä? On ehdottomasti, että välipäivinä yritetään ottaa iisimmin ja on tietyllä tapaa vähän vapaampi meininki, mutta pelipäivinä niin itse koitan olla sillä, että on vain tiettyjä rutiineja, ne pysyy minimissään. Ei mitään taikauskoa tai pidä läpikäydä päivää juuri tietyllä tavalla, mutta on siinä perusjutut, niin kuin yleensä aamu, jää, lounas, pikku lepo ja niin poispäin. Et siinä on tietyt jutut ja on niissä ero. Katsojista Katri Aho kysyy, että tekeekö kipeää, kun puolustaja heittäytyy kiekon eteen? No onneksi aika harvoin, että nykyään suojat alkaa olemaan aika hyviä, niin ei se ihan joka kerta satu, sanotaanko näin. Avauspelissä Leo Komarov koki kovia, mutta minkälaisia tälle ja teille muille pelaajille tuli? No onneksi ei muille sattunut. Leksolla oli tosiaan huono tuuri, mutta kuitenkin onneksi taitaa parantua vielä mukaan karkeloihin, mutta muuten säästyttiin isommilta. Välipäivän jälkeen edessä ovat uudet haasteet. Viime vuoden kisoissa Tanska oli puolivälieräjoukkue, mutta Latvia jäi 8 parhaan ulkopuolelle. Miten nämä maat tänä vuonna eroavat toisistaan? Joo, niin kuin varmaan kaikki on sanonut aikaisemmin, että täällä on erot tosi pieniä. Että hyvin vaikea sanoa, miten ne toisistaan eroavat. Siellä on paljon taitoa myös latvialaisilla, hyviä hyökkäjiä paljon. Että varmasti vaarallinen joukkue. Meidän täytyy pystyä tässä vähän nostamaan omaa tasoa huomiseksi.